Hyvä polkupyöräilijä, onhan pyöräsi soittokunnossa. Ei vain siksi, että laki käskee, vaan siksi, että tekee pyöräilystäsi sujuvampaa ja turvallisempaa. Käytä positiivisesti, ennakoivasti ja oikein. Kerro lähestymisestäsi kanssaihmisille. Kilauta kaverille ajoissa. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Kun nyt olet autolla liikenteessä, haluamme muistuttaa sinua, että juuri nyt hirvivaara on suurimmillaan. Vähennä siis ajonopeuttasi aivan erityisen tuntuvasti hirvivaara-alueella, sillä riski loukkaantua tai kuolla hirvikolarissa kasvaa erittäin jyrkästi ajonopeuden noustessa. Tarkkaile tienvierustoja, käytä mahdollisimman paljon kaukovaloja ja jarruta heti, jos havaitset jotain poikkeavaa. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Kun nyt olet autolla liikenteessä, haluamme ystävällisesti muistuttaa sinua kumoamattomista fysiikan laeista, joille ei edes Kimi Räikkönen voi yhtään mitään. Fysiikan laki on, että kun nopeutesi kaksinkertaistuu, jarrutusmatkasi nelinkertaistuu. Ja sama toisinpäin. Kun lasket nopeuttasi neljänneksellä, vaikkapa 80–60, jarrutusmatkasi lyhenee lähes puoleen. Vartti pois vauhdista puolittaa jarrutusmatkasi. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Tähän aikaan vuodesta liikenteeseen kuuluvat myös moottoripyöräilijät. Siksi fiksu huomaavainen autoilija on nyt tavallistakin tarkempana, sillä motoristia on vaikeampi havaita kuin autoa. Katsettaan ja päätään kannattaa käännellä ja käyttää ahkerasti, erityisesti risteyksissä, sekä aina kun olet kääntymässä. Käytä myös vilkkua ajoissa, vältä äkkijarrutuksia ja pidä turvavälit riittävinä. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Kun nyt olet autolla liikenteessä, väsyttääkö? Haukotuttaako? Tuntuvatko luomet raskailta? Pysähdy ajoissa ja pidä tauko, sillä väsymys on mukana joka 5. kuolonkolarissa. Juo 2 kupillista kahvia tai vastaava määrä kofeiinipitoista juomaa. Lepää 10 minuuttia, että kofeiini ehtii vaikuttaa, ja arvioi sitten jaksamisesi uudelleen. Jos olet vieläkin väsynyt, lepää kunnolla ennen kuin ajat. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Juuri tähän aikaan vuodesta on syytä muistuttaa, että väsymys on mukana joka 5. kuolonkolarissa. Siis ennen kuin lähdet ajamaan vähänkään pitempää matkaa, nuku edellisenä yönä vähintään 6 tuntia. Tarvittaessa nuku päiväunet ennen matkaa. Syö kevyesti ja vältä alkoholia jo edellisenä päivänä ennen ajamista. Ja aivan erityisesti, vältä yöllä ajamista. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Kun nyt olet autolla liikenteessä, haluamme ystävällisesti muistuttaa sinua, että jos ajat punaista päin, sinä olet vakava vaara kanssaihmistesi turvallisuudelle. Kun lähestyt vihreää näyttäviä liikennevaloja, valmistaudu aina myös jarruttamaan niin, että ehdit pysähtyä turvallisesti keltaisilla valoilla. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Istutko parhaillaan auton takapenkillä ilman turvavyötä siksi, että luotat kuljettajanne taitavuuteen ja turvallisuuteen? Älä laske sen varaan. Liikenteessä on myös muita ihmisiä, autoja ja tapahtumia, joille taitavinkaan kuljettaja ei voi mitään. Siksi oikeasti taitava kuljettaja ei koskaan suostu ajamaan ennen kuin kaikilla on turvavyöt kiinni. Ennakoi. Tiedät kyllä miksi. Liikenneturva. Kun nyt autoilet maantiellä, haluamme ystävällisesti muistuttaa sinua, että nopeusrajoituksen ylittäminen tarkoittaa turhien riskien ottamista sinulle ja muille autossasi tai liikenteessä olijoille. Nopeusrajoituksen alittaminen on sen sijaan järkevää aina kun ajo-olosuhteet eivät ole hyvät. Muista turvallinen tilannenopeus, erityisesti pimeällä, liukkaalla, vesi- tai lumisateella. Välitä.
Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Kun nyt autoilet taajama-alueella, haluamme ystävällisesti muistuttaa sinua, että jo pienikin ylinopeus heikentää tuntuvasti sinun mahdollisuuksiasi reagoida yllättäviin vaaroihin. Tilanteessa, jossa 40 ajaen ehdit pysäyttää autosi, et 50 ajaen enää ehdi, vaan törmäät esimerkiksi yllättäen eteesi tulleeseen jalankulkijaan tai pyöräilijään lähes 40 kilometrin tuntinopeudella. Ja silloin jälki on usein kohtalokasta. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Ilman sinua olen näkymätön. Kuljen pimeässä yksin. Varjot ovat läpitunkemattomia. Ohi suhisevat räikeät valot, joskus kaukana, joskus aivan liian lähellä. Tee minut näkyväksi. Haluan heijastaa sinua, jotta sinä heijastaisit minua. Heijastin auttaa näkymään liikenteessä. Kerro se myös hänelle, josta välität. Liikenneturva. Se tie, jota pitkin ajat töihin. Se tie, jota käytät kauppareissuilla. Se tie, joka vie mökille. Tie harrastuksiin. Tie kotiin. Tie mummolaan. Tie, joka kääntyy seuraavasta risteyksestä vasemmalle. Oikealle. Se tie, jota pitkin ajat nyt, on jonkun koulutie. Kevennä kaasujalkaa ja huomioi suojatiet. Pidetään liikenne turvallisena lapsille läpi vuoden. Tänäänkin. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Keltainen on hieno väri päivänpaisteessa. Keltainen on kaunis väri ruskametsässä. Punainen on herkkuväri metsän marjassa. Punainen on makea väri kesäjätskissä. Mutta autoillessa keltaiselle jarrun päälle hop. Ja punaisella pysähdymme stop, stop, stop. Keltainen on loistoväri sadeasussa. Keltainen on terveellinen väri kreipissä. Punainen on lempiväri pusuhuulissa. Punainen on hassu väri pellennenässä. Mutta autoillessa keltaisella jarrun päälle hop. Ja punaisella pysähdymme stop, stop, stop. Töiden ja koulujen alun kunniaksi kaikkien yhteiset vain vihreitä päin viikot liikennevaloissa kautta maan. Ennakoi. Tiedät kyllä miksi. Liikenneturva. Nyt myös Facebookissa. Oho. Taisin nukkua koko alkumatka. Kuis pitkällä me ollaan? No, onhan tässä keikkapaikalle vielä 150 kilsaa. Jaksatko ajaa? Joo, ihan hyvin. Pikku Tirso ja mäkin tässä on vedellyt. Mitä? Pikku Tirso ja vedellyt. Täh? Ihan vaan semmosia puoliminuuttisia. Haloo! Vitsi. Mutta ettepä nuku tekään enää loppumatkasta. Hähä? Tee kuten bändi. Aja levänneenä ja pidä taukoja. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Let's go! Kesäkiertue jatkuu. Ai, kesää. Autoon asti kuulee metsän henkäin. Se on toi prätkä tossa vierellä, joka henkäilee. Oho, en huomannutkaan. Minäpä huomasin. Tosiaan. Vielä niitä hondia huuvisee. Tee kuten bändi. Huomaa motorista. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Hei, tossa se lato on. Eiks me olla oltu täällä joskus aikaisemminkin keikalla? Joo, 2 vuotta sitten. Ja muistaakseni 6 maksanut. Okei. Hei, varo tuota fillarista. Totta kai, varon tosiaan. Hän voi olla meidän yleisö. Tee kuten bändi. Huomaa pyöräilijä. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Rummut oli tänään ihan liian kaukana kitaravahvistimesta. Meillä ei ollut yhteyttä. Joo. Täytyy ensi keikalla katsoa, että ollaan lähempänä. Sä olit suunnilleen yhtä kaukana kuin toi edellä ajava Skoda. Ei toi oo Skoda. Onpahan. Ei joku Passatti. Skoda on. Itse koitit skoodata sitä mimmiä lavan reunassa. Ei puhuta siitä.
Mutta ilmeisesti meillä on ainakin turvaväli kunnossa, kun me ei nähdä kumpi auto toi on. Tee kuten bändi. Jätä turvaväli. Välitä, muista, ennakoi. Liikenneturva. Kato, Robinin keikkapussi. Missä? Niin, toi mopoauto. Voihan se olla Patrick Lainekin. Niin se kitaristi. Niin. Mopoautoilijat, maanteidemme aatelijat, tulevaisuuden tähtiä. Tee kuten bändi. Kunnioita kaikkia liikenteessä. Välitä, muista, ennakoi. Liikenneturva. Jääbät, erittäin hyvä keikka. Onks kaikki kamat kyydissä? Ja Järvinen, Joo, täällä ollaan. laittaisitko vyöt päälle? Miksi? Ei vittis aina tästä samasta asiasta sanoa, mutta takapekilläkin tarvii pitää vöitä. Mulla on jo henkselit. Huono vitsi, laita nyt vaan. Okei. Sä oot kuitenkin sen verran hyvä basisti, että jos sä lennät tosta tuulilasin läpi, niin mistä me saadaan uusi seuraavalle keikalle? No, lasiliikkeestä tietty. Tee kuten bändi. Käytä turvavyötä. Välitä, muista, ennakoi. Liikenneturva. Kato nyt. Tuolla edessä olevalla autolla on jäänyt vilkku päälle. Ainakin pari kilsaa oli jo kääntymässä. Jos on vaan laittanut sen tarpeeksi ajoissa päälle, ettei unohdu. Tuskin. Vilauta sille. Mielelläni. Tarkoitan, että valoilla. Ei auta, kokeilin jo. Hei, eikö mä tiedä? Jos siinä menee Maija vilkkumaan bändi. No nyt se kääntyy. Ihme kuskeja. Jotkut ei käytä ollenkaan ja jotkut sitten ihan liikaa. Siis mitä? Vilkkua. Tee kuten bändi. Käytä vilkkua. Välitä, muista, ennakoi. Liikenneturva. Kattokaa, tuolla pellon takana. Hirvi. Missä? Ei kun toi on peura. Hirvi. Peura. Tuossa oli just liikennemerkki, jossa luvattiin, että se on hirvi. No ei kai täällä nyt joka elukalle voi omaa liikennemerkkiä olla. Aja nyt joka tapauksessa iisimmin, noita voi olla lisääkin. Miten niin? Siinä merkissä oli vain yksi hirvi. Pöysiilöä. Ei kun hirvi. Tee kuten bändi. Ota hirvet vakavasti. Välitä, muista, ennakoi. Liikenneturva. Jätkät, tässä on 300 kilsaa keikkapaikalle ja hirveä ruuhka edessä. Sitä paitsi sä ajat heti liian kovaa. Ihan rajoitusten mukaan. Mut kato, ajamisessakin on oikea tilannetempo. Jos mä soittaisin Smoke on the Waterin näin, niin kellään ei olisi kiva, kun mä kiilaan koko ajan. Kyllä sun rumpaleen pitäisi tietää. Okei. Komppaan. Hidastetaan sitten. Tee kuten bändi. Valitse nopeus tilanteen mukaan. Välitä, muista, ennakoi. Liikenneturva. Väistä mopo, väistä mopo. Mitä sä laulat? Onks toi meidän uusi kesähitti? Ei vielä, mutta tuota tulee mopo. Väistä sitä kun kääntää. Totta kai mä väistän. Väistä mopo, Väistä mopo. Tämähän on muuten hitti. väistä mopo, väistä mopo. Tee kuten bändi. Väistä kääntyessä myös mopoa. Välitä, muista, ennakoi. Liikenneturva. No niin, kyytiin sitten. Olipa hyvä keikka. Erittäin jeba. Kattokaa. Kytät heti tossa portilla puhalluttamassa. Hei, sano sille, ettei meidän bändissä ole puhaltajia, kun kitara, basso ja rummut vaan. Hiljaa. Iltaa, herra komissaaria. Puhdas nolla. Hyvää matkaa, eikä sitten liian hevi kaasujalka. Ei tietenkään, kun ihan jatsilla mennään, herra komissaario. Jatsilla, jatsilla. Tee kuten bändi. Aina raittiina ratissa. Välitä, muista, ennakoi.
Liikenneturva. Hei, hidasta vähän. Ok. Hidasta vielä. Hidasta. Okei. Hyvä. Nyt voit taas vähän kiihdyttää. Okka. Nyt, hidasta taas. Aha. Hidasta. Okei. Nyt mä melkein pysähdyn. Hyvä. Nyt voit taas ajaa. Mitä tää on? Ihme nykimistä. Miksi pitää ajaa tälleen? No, taajamassa pitää ajaa varovasti. Täällä on lapsia, kissoja, pyöräilijöitä. No joo, mutta eihän sun sentään tällä tavalla tarvi ajaa. No ei, mutta mä yritän lukea meidän keikkajulisteen. Hei, tossa tolpassa on taas yksi. Hidasta. Tee kuten bändi. Valitse nopeus tilanteen mukaan. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Kun käytät heijastinta, lähivaloilla ajava autoilija näkee sinut lähes 4 kertaa kauempaa. Mutta vain jos heijastimesi on riittävän hyvä. Ja vain jos heijastimesi on esillä. Hanki oma heijastin heilumaan jokaiseen takkiisi ja käytä vain CE-hyväksyttyjä heijastimia. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Vähänkään hämärissä olosuhteissa kannattaa muistaa, että heijastinliivi on loistava keksintö. Samoin kuin heijastavat ulkoilu- ja juoksutakit sekä heijastavat haalarit, uput ja hanskat. Käytä niitä häpeilemättä hyväksesi, sillä näin pimeän aikaan jopa suomalaisen miehen kannattaa pukeutua näyttävästi. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Kun nyt olet autolla liikenteessä, haluamme ystävällisesti muistuttaa sinua siitä, että jo muutaman sekunnin aikana autosi liikkuu useita kymmeniä metrejä ja niihin metreihin voi mahtua ikäviä yllätyksiä. Keskitä siis huomiosi 100% liikenteeseen ja ajamiseen. Älä puhu kännykkään, mieluiten älä edes handsfreellä. Äläkä keskity liikaa musiikki, navigointi tai muihinkaan laitteisiin, vaan pidä huomiosi liikenteessä. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Kun nyt olet autolla liikenteessä, haluamme muistuttaa sinua, että tähän aikaan tiellä saattaa olla liukasta. Jarrutusmatkat ovat siis kymmeniä metrejä kesäkelejä pidempiä, autosi hallitseminen on vaikeampaa ja se lähtee helposti luistoon. Laske siis ajonopeuttasi ja pidä riittävä turvaväli ja keskity liikenteeseen tavallistakin tarkemmin. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Kato, liftari. Ei, kun tossa on auto hangessa. Oho. Se on suurlähettiläinen Jussu. No niin. Pysäytä. Olen niin onneton, ei autossani ole edes nastoja talvella ja... Jussu, hei, hyppää kyytiin. Meillä on uudet kummit alla. Niissä on nastatkin. Tee kuten bändi. Ennakoi liukkaat kelit. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Rengaspaineet, check. Reittisuunnitelma, check. Auton pakkaus, check. Auton junk check on tehty. Ei kun keikalle. Mitäs pissapoika? No käy ihmeessä, on tässä aikaa. Tee kuten bändi. Ennakoiden matkaan. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Onpas pimeetä. Joo. Ei oo tähtiäkään valaisemassa. Niin. Mitä nyt mä kuolen? Niin. Mut hidastaa nyt kuitenkin. Tää bändi ei mikään tähdenlento. Ei todellakaan. Ei oo. Tee kuten bändi. Hidasta pimeällä. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Pimeys ja liukkaus. Se on kyllä paha yhdistelmä. Niin. Autoillessa. Ja siihen vielä nopeus päälle. Siis autoillessa. Niin. Autoillessa nimenomaan. Missä sitten? Tee kuten bändi. Hidasta pimeällä. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva.
Jeesus, mikä orpis on. Jätkä naputtaa rumpupalikalla kojelautaa. Syö ja laulaa samaan aikaan. Eikö toi ole kuskille vähän riskaa peliä? Ei silloin kun ollaan parkissa. Okei. Matka jatkuu. Tee kuten bändi. Keskity ajamiseen. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Herätysjätkät, tullaan keikkapaikalle. Onpas pimeetä. Näkyykö ketään? No on tuolla ainakin yksi. Siis sen heijastin näkyy. No se varmaan vaikka kuinka paljon, mutta ne ei vaan näy pimeässä. Pitäis varmaan teettää faneille bändi heijastimia bändipaitojen sijaan. Toihan on siis aivan pimeässä loistava idea. Tee kuten bändi. Käytä heijastinta. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva.